Tämä oli ensimmäinen kerta, kun joinasin Hullut City Minecraft-serverillä pitkästä aikaa. En ollut täällä. Viimeksi kun olin täällä, olin kolossa, piilossa. Mutta olen päättänyt, että aion tehdä mitä vaan, että tuhoan tuomio 1, 2, 3. Aion tehdä mitä vaan. Miksi täällä on... Mitä täällä on... Mitä? Missä kaikki rakennelmat on? Mitä? Tää on kyllä sama maailma, mutta... Mitä näyttää tyhjä? Mitä täällä on käynyt? Missä koordinaatit ja päivätkin on? Täällä on possuja ja... Nyt mä saan olla. Joo, mene. Mitä? Äijä, oliks oikeesti? Oliks tuomio se ollut? Oh, sori, se oli vahinko. Mut haluatko sä tän aksen takas? Lähtee nyt siitä. Tuomio. Oliko se koko ajan tuomio? Oliko se koko ajan sopuli? Mitä? Mulla on sulle houlujuttu. Oikeesti? Mut äijä... Sori, mä oon pahoillani, missä mä oon kaikista. Mut miksi sä huijasit? Äijä, Oon valmiina. Onks sä... Anna, olen valmiina. Häh? Onks sä... Mitä? Älä hyppää tonne. En hyppää. Täällä on mun huiti. Ei, hyppää. Okei. Onks täällä mun luukki? Älä... Mitä äijä mä saan mainita? Noi, sitten tyhjennät sun nimi tonne suppiloon. Tämä oli Ansa. Mä luulin, että tuomio olisi voinut vaihtua. Mä en voi enää luottaa kenenkään. Mun pitää tuhota tuomio. Äijä, mä oon saanut... Ja armorit kaikki sinne. Okei, mä heittelen niitä. Vartija, sä voit katsoa, että se heittää kaikki. Ne ei mene sinne. Ei kun nyt ne menee. Mutta äijä, mä luulin, että sä annat. Kato vähän sitä sen perään. Kato, että se heittää kaikki. Sitten täytät sun inimi veneellä ja lähtee silleen, että Voinko mä vaan rikkoa tänne, että ne menee? Kerro tälleen. On se nyt tarkastaa sitten yes, tuosta. Ai, mikä tää äijättä? Onko tää niin vanha tänne?
ei sut hardcore. Mitä? Lauri oli laittanut taas. Ei kun Tuomio oli laittanut taas. Eli mulla oli hardcore. Jos olet kattonut mun toiset videot, te tiedätte mitä tää meinaa. Tää on tosi huono juttu. Hei, no ihan ruskat. Niitä kurta. Oli laittanut mun armoreihin Curse of Bindingit, ei kun, mitä se on, Bindingit. Mutta mä en pysty ottaa niitä pois. Ne on tosi huonot armorit. Mä en pysty ottaa niitä yhtään pois. Viikon. Tule tänne. Ai. Oot tehnyt. Tule. Mä luulen, äijä, onks Sopuli, puhuitko sä totta, että onks Sopuli oikeesti? Onks sä eri ihminen kuin Sopuli? Joo, on. Sopuli vaan laittanut töihin. Äijä. Hän antoi mut takkas tänne. Odota hetki. Mulla on Minecraft kokonaan. Mut mitä sä laitat niinku hardcoreen? Tai no, Sopuli on oikein. Onks Sopuli? Tänne, Ai, okei. Okei, mä tuun. Minne? Sinne. Okei. Ai. Ai vitsi. Mitä sä teet? Hahaha. Ai, mä luulen, että olit hyvä. Mä luulen, että olet hyvä. Sitten. Vessatauko, mene sinne vessaan. Vessaan. Ja sinne sisälle. Odot, mä yritän. Noin. No äijä, hyi vitsi, ei mä oon jonkun pynttön sisällä. Äijä, sä laitat mun joku pessan pönttöön. Meneekö sul happi? No ei mene. Sä oot siellä. Toi on sitä rotusta. Äijä. Sä oot siellä. Mä laittaa sun Tää on reilu. näitä. Ei. Laitamme. Ai, miksi sä mättit mua? Siksi mä voin. Mä nyt laittaa mut jonnekin häkkiin. Siksi mä voin. Äijä. Mulla on enää 3 HP:tä ja seuraava hitti tappaa. Mä oon laittanut häkkiin. Mutta äijä, eikö mä haakoretta? Tuu tänne. Mikä tää on? Ai niin. Tai auko. Äijä. Ruokas.
Vielä vähän sen. Jes! Mä sain mun ekan palasen. Oi vitsi, kun mun kädet on ihan rikki. Miksi näitä tarvii olla jotain 5? Saipas ekan nyt. Kuolla sinne. Jos sä ajattelit karata täältä, niin se on varmaan hyvä. Joka puolelle tulee obsidiaania ja laavaa ja vargeneita ja... Miksi näitä pitää hokata niin monta? Se on sellainen liike. Sun tarvii vielä palauttaa ja sinne itse asiassa tarvii jauhuttaa. Siis sun tarvii tehdä uuni. Uuni? Mistä? Uuni kyllä. Tai obsidiania, se on vitsi. Oh my god. Joo, äijä. Tässä kuuluu. Äijä. Kuinka se on? Mulla on enää 5 minuuttia. Oikeesti. No, kyllä halutais. No joo, ehkä nyt lopetan. Okei, mutta nyt aloitetaan. Mä oon suoria, okei? Okei, älä tule. Okei. Pysähdy tai sä kuolet. Luuleeko sä, että sulla on vaihtoehtoja? Luuleeko sä, että sulla on vaihtoehtoja? Älä tapa. Ai, mä kuolen. Tule tänne. Joo, mä tulen. Tule tänne. Kerrankin vielä lähdet, niin sitten kuolet. Mä tulen. Mene selliis. Aivan. Eikö sä kuunnella noita sun muunejas? Noniin. Toimi. Mitä? Pysähdy. Voitko tulla sinne ruokaan? Mä menen hoitaa hommia tänne ruokalaan. Oota, mä käyn sun sellis kattoo vähän juttua. Tarvii riistäkää. Mikä ääni toi oli? Hei! Mihin sä karkaat? Hetkone! Tää ei oo freshia. Hetkone äijä. Sä et muuten oo lähdössä. Äijä, sä et oo lähdössä kyllä karkuun. Mä tein sen heti varmaksi. Tää on tasavallalla hyökkäys. Mä puolustan tasavallalla. Pysähdy, jos et saa bänneitä servulta. 2 vaihtoehtoa: bännit servulle tai se pysähdy. Joo, äijä. Mä niinku oikeesti pysähdy. Mitä? Mis mun toteem jo? Mä oon tiputtanut sitä tolle äijälle. Sä et tuhoa meitä. Sä et toi on niinku... Onks äijä ihan tyhmä vai... Meitä on niinku kokonainen perhe. Mistä sä hankit noin? Joo. Mä voin sanoa Sopulille, että se tulee bännään kanssa. Joo, ja ehkä mä vaan elymasen sut. Ei vaan syö niitä käppejä siinä. Toi on freshia varastaa tossa käppeitä. Äijälle ei oo varaa faittaa. Saatana mä tipun.
Älä vitsi tiputa mua. Komposit. Joo, äijä, sä joudut nyt vankilaan. Mä teleporttaa sut sinne. Mä heitän sut sinne vankilaan ja sit turvatarkastus. Haluatko mä kutsun mun mafiajoukot paikalle? Ai, sulla ei edes toteemia kädessä. Kyllä mä sen tiedän. Älä tuu mua. Nyt saat kuuket. Nyt saat kuuket. Joo, ja ehkä mä vaan jätän sut tänne ja kuolemaan. Ai sulle vaihtoehtoja. Ai saat! Mikäs se? Äijä, mitä sä Mä voisin vaan ilmaisen sun. Mä säästän sut henkiä vielä sut sopulille. Mitä? Ja mä oon kuuket. Mä oon kuuket. Mitä? Tiedätkö sä chilla Jeffreyllä ei housuja? Tiedätkö miksi? No. Ja vittu, mä luovutan. Mä luovutan. Mä antaudun. Ei ole niin sellainen. Ai kyllä ei ole puhuttu. Don't fresh. Ja mä lähden nyt. Mä lähden nyt. Ja kuukailla. Ei saa. Pääsit sieltä pois sieltä boksista. Mä menin äänellä siihen koloon. Mitä paljon tuo tätä obsidionia? Stäkki ei v***a enää. Ei obsidionia. Joo, äijä mä oon kuuket. Mun enderchesti, vittu. Mun enderchesti tai ruokaa, ok. Ei oo. Aija. Possut. Otetaan kaikki possut kuolemaan. On hyväksi käyttää luontoa. Sillä etsikö Jeffrey Epstein? Se teki niitä seksuaalisuuksia. Sitten se liittyy luontoon. Se on lapsiystävällistä. Ai lovi. Loppuu raketin, mä oon niinku ihan kuulet. Ai lovi. Et vittu tiesti, et se ei oo enää mun mukana. Ei saa, on yksin. Se on uutta. Panika menee siihen, jos mä juoksen vaan koko loppuelämäni. Se ei tuu mitään mennä. Toi on freshia. Sen kaiken jälkeen Noami kuolee. Ei, onks mulla mitään Interchestissä? Venä. Ei! Siellä on luuppia, holy moly! Ei, se anna sulle strengthia. Mulla on onneksi täkki ennusteista, mä lähden vaan tänne. Heippa! Mä otan sieltä roketteja, vähän ruokaa ja vähän kaikkea. Joo. Mulla on täkki kyllä kättä, jotain noita. Itses... Mitä Mitä aktuaalista mulla on ongelma. Tällöin ehkä tummususi. Kun sä menet siitä Enderchestistä. Ryhmä varmaan kohta riikeää Enderchestiin. Joo, onks kuka? Ui! Oi, mun tarvitsisi... Miksi mä laitan Enderchestia, kun tän nyt mun puhelinblokkeita? Lakkaan nämä jättää minusta.
äijä ryyppää niitä kättejä. Mene niitä kättejä suuhun. Millä sä lähtisit siihen lennästä? Ja mulla on raketteja yli stäkki. Damn it!